Terve, mä oon Tiger. Terve. Mä oon jo muusikko. Ai joo. Minkä paksu sillä kielillä sä soitat? Mulla on 11 setti. Alussa mulla oli 9 kielet ja jossain vaiheessa paksuimmat, mitä löytyy. Mut nyt mä oon päätynyt näihin. Tulee kunnon potkuu. Ja kuitenkin mukava vinguttaa. Teet sä omia biisejä? Mä teen. Haluatko kuulla? No setti aloittaa justiinsa. Tää on ihan lyhyt. Tää nimi on Äiti tekee mun lempiruuat. Äiti tekee mun lempiruuat. Äiti tekee mun lempiruuat. Jälkeen lausun aina kiitoksen. Äiti tekee mun lempiruuat. Ansaitsee kiitoksen. Karjalan paistin. Lihakaalin laatikko. Makaronilaatikko, kantarelli, kastike, punajuuri, pihvit, porsaan kyljykset ja jälkkäriksi piirakkaan. Mutta, loppapappujen lopuksi, loppapappujen lopuksi, loppapappujen lopuksi, loppapappujen. No mitä, Tiger? Ei kun vetäisin tässä vaan yhden biisin. Vedä se vaikka hanuriis. Eikö skeballa? Hei, oisko parempi, että lähtisit kotiin? Hei, tuuletko tuota kiltsiä? Joo. Ei tää kestä enää kuin pari minuuttia. Jos ottaa loppuintro pois, niin sitäkään. Tiedätkö sä nimeä? Kiti. Kaikki ruoka on hyvää. Kaikki ruoka on hyvää. Mutta etenkin Karjalan paisto.